varmaan niinku mun kamalin inttiin liittyvä muisto. Tämä liittyy itse asiassa myös entisen tasavallan presidentti Sauli Niinistöön. Puolustusvoimien lippujuhlan päivän paraatissa. Mä olin siellä reserviläisosastossa Senaatin torilla ihan siinä eturivissä tönöttämässä. Me oltiin sitä ennen kuin se lähti paraatia, mentiin sinne paraatikatselmukseen, missä siellä seistaan, niin siinä oltiin tuolla Kaisaniemen kentällä hengailemassa. Se oli sodeauto. Niin mä vedin siis 2 kuppia kahvia ajankuluksi. Sitten hän siinä paraatissa tönöttäessä niin iski ihan julmettu, siis kusihätä. Voin kertoa, että oli aivan kupla otsassa, seison siinä, kuuntelin kun presidentti puhui ja kenttärovasti puhui ja näin. Ja mä mietin, että mulla oli niin hirveä kupla otsasta. Mä ajattelin, että mun pitää varmaan kohta esittää, että mä pyörin tai jotain. Mutta onneksi oli aika lämmin päivä, mä pikkuhiljaa hikosin myös ja kyllä mä sitten selvisin siitä. Mutta sitten on jäänyt ihan lihasmuistissa ja hirveä tuska, kun siinä todettiin, että koska tästä pääsee pois. Hyvin pitkiä minuutteja, mutta selvisin ja paraati meni hienosti lopulta.